Thank you.
Kiitoksia. Bella, Bella, kuille maa, noussut jo on. Kiitos. Loafers. Toisten
pelkään, että mitä ilman jään. Ei jatkua voi on niin aijaa. Mä muille menettää tai sinut saa. Mun toiset myöskin huomaa, että vaan se jokin sinulla on. Anna mennä pateen. Ja Hannu Ronto. Aivan uskomaton. Kuinka pitkä aika siitä on kulunut, kun te viimeksi soititte? Älä lähde mihinkään, mulla on yksi kysymys. Te soititte yhdessä. 40 vuotta. 40 vuotta. Kun mä rupesin todella soittelemaan näitä bändejä läpi ja tietysti Roni ja Loafer sinne kaikki oli niin kuin heti mielessä, että tuo yhtye täytyy saada tänne. Sitten rupesin miettimään, että kuka on henkilö, joka voisi laulaa sellaisen klassikon niin, että se ei menisi piloille jotenkin. Ja tuntien nämä arvon herrat, niin mä olin hiukka niin kuin varpahille, että kuka se voisi olla. Mutta sitten jostain mulle tuli heti, että se on Marko Haavisto.